No niin, tervetuloa Ylivieskan kuulla Joensuun Maila Akatemia lehdistötilaisuuteen. Ottelu, ensimmäinen jakso tasan 7-7, toinen vierailijalle 1-3. Mitäpä sitä sanoo? Otetaan pelaajat ensin, pääsette sitten verryttelemään. Tänään vierailija ykkönen, Veeti Lankinen. Hienoa ulkopelaamista, hienoa sisäpelaamista tuosta toisesta keulasta. Kerropa hiukan omat näkemykset pelistä. No, eka jakso oli aikamoista puuhastelua ainakin meiltä. Vähän ehkä tuurilla päästiin sit siihen peliin mukaan, mutta toisella jaksolla sit ulkopeli oli omalla tasolla ja saatiin pari hyvää lyöntiäkin siihen. Sillä voitettiin. Kyllä. Sitten kotijoukkue Vilistiil takaisin Ylivieskan kokoonpanoon. Kävit siellä superissakin välillä tuolla pattioilla. Hienoa pelaamista, erityisesti tuolla ulkokentällä, samoin mailan varressa tänään 88%, 2 lyötyä, 2 tuotua. Kerropa hiukan omasta pelistä. Joo, ihan hyvä oli oma peli ja lyödyt munkilla ja semmoista, että vähän liikaa, tai ehkä semmoinen niinku uudella paikalla tai semmoisella, missä en ole ennen ollut, vähän niinku joka paikan höylänä tuossa sattuneesta syistä, kun miehiä tippui tänään vielä päivälläkin, mutta ihan hyvä siihen nähden ja ulkonakin aika hyvin sattui niinku ideat näiden kaverin lyöjien kanssa sitten yhteen. Sai siellä niinku palojakin syötyä, mutta harmittaa kyllä, tosi paljon häviä. Kiitoksia. Päästetään pelaa tässä vaiheessa Verry. Sitten vierailija Tuomas Roderius. Siinä ensimmäistä jaksoa, jos vähän mietitään, niin kuulla meni aika kivasti johtoon 6-1 siinä. Osa ihan hyviä lyöntejä ja sitten tuli muutama semmoinen, tosiaan niin kuin tuossa pojat sanoikin, niin vähän siinä ulkopeliavustuksella. Pelihän näytti siinä vaiheessa jo, että se voisi olla niin kuin aika lailla Ylivieskan heiniä, mutta nousitte siinä sitten tasoihin, menitte jopa johtoon 7-6. No sitten vielä sitä toisesta jaksosta, niin sehän oli tämmöinen nahuneen ala, kun viimeisessä vuorossa vasta käytännössä se peli aukesi, että siihen asti vähän niin kuin odoteltiin, että kumpi tämän peli ottaa, ja te sen otitte, onnittelut voitosta. Kerropa hiukan, miten näit pelin kulu? No joo, kiitoksia. Noihan se meni se ensimmäinen jakso, että ensimmäinen vuoro, että siinä oli meillä niin kuin painotettiinkin sitä, että pitää heti peli alusta olla niin kuin hereillä ja tarkkana ja uskaltaa pelata ja liikkua ja lyötättää ja olla sen näköistä, että siellä on aktiivinen ulkokenttä, mutta eihän se ollut siellä seinälläkään se homma, että se vaikutti kyllä siltä, että nyt tultiin niin kuin katselemaan, että mitä se vastustaja tekee ja juntattaa jalat siihen hiekkatekonurmeen ja odotellaan, niin noihan siinä sitten käy. Mutta sit oli kyllä hieno nousu siihen 6-6, ja mutta ei ihan sitten lopussa pystytty puristamaan sit sitä voittoa. Se jäi vähän harmittamaan, että siinä tuli merkkivirhettä ja ei ihan loppuun asti etenemistä. Semmoisia pieniä asioita, että varmaan se huolimattomuuden piikki sitten menee ja vähän semmoisen, niin ei ihan kaikilla ollut niin semmoinen täysfokus tässä hommassa. Ja kyllä se tietysti vähän vaati sitten tauolla sitä äänenkin ehkä korottamista ja asioiden tarkentamista ja sitä, että toisella jaksolla pitää olla sitten kärsivällinen, että siitä varmaan tulee sitten nahujaksot, että yleensä ne ei mennä jaksot, jos eka jaksolla rallatellaan, niin toinen jakso on sitten yleensä nihke ja siinä oltiin kyllä kärsivällisiä ja ulkopeli alkoi siinä toimimaan ja tehtiin sovittuja asioita siellä ja sitten nuo muutamat juoksut siinä, niin kyllä mä niin kuin erittäin tyytyväinen taas täytyy olla tähän, että jos olisi tämä peli pelattu vaikka kauden toinen peli tai kolmas peli, niin ei varmasti olisi noustu eka jaksolla 6-1 sitten sinne niin kuin tasoihin ja rinnalle, että on tämä joukkue kasvanut paljon tässä niin kuin kesäaikana ja tuo oli hyvä osoitus siitä ja kyllä täytyy nostaa vanhaa kakkosvahtia lämmittää Monosen Aapon erittäin kovat suoritukset sieltä, tuli merkistä, tuli pussarista, tuli rajaniittiä, tuli muuta, teki kaikista paloja ja oli erittäin hyvä ulkopelaaja ja on rauhoittunut meidän tätä ulkopelaamista kyllä koko tämän
alkukesään, että tuota, Aapo pitää nostaa jalustalle. Toki paljon muutakin, että ei se yksittäin Aapon heiniä ole, mutta tämmöinen yksittäinen pelaaja nosto sieltä. Kiitoksia. No sitten Harri Koski, tunnen tuskasi. Jos tätä lappua katsotaan, niin voitettiin kolmostilanteet, voitettiin kärkilyönnit, mutta sitten mikä hävittiin, niin hävittiin nuo juoksut. Ja tietenkin se, että jälleen kerran iso vaihtuvuus, paljon miehiä uusilla pelipaikoilla tai vähillä peleillä ainakin noilla paikoilla, että se varmaan näkyy siinä tuota. Tästähän oli ladattu niin kuin lähes 3 pisteen varma voitto, mutta niin se vaan kääntyi 0 pisteeksi. Kerrohan hiukan, mitä näet pelin kulun. No joo, eihän näistä mistään peleistä varmaan 3 pisteen voittoa voi ladata, että ei siinä mitään. Että harmittaa kyllä suurattoman paljon, että nyt niin kuin harmittaa, että ei siinä, että hallittiin kyllä peli, että muutama ulkopelivirhe siinä tuli just, että ekalla jaksolla muutama ulkopelivirhe, toisella jaksolla muutama ulkopelivirhe, tuossa, että ei oltu oikein mukana vaan läpärissä sitten siinä, että takatilanne olisi tänne tulla siitä, mutta ei voi mitään, että kärkipelasia on ok, mutta ehkä ratkaisupaikassa sitten ei sitten onnistunut niin kuin olisi pitänyt onnistua, mutta ei mitään, että miehiä tulee ja miehiä menee. No näin, tästä me jatketaan. Tuomaristolla mitään? No ei mitään, sopivasti tiukkoja tilanteita ja aurinkoinen keli ja kivasti yleisöä ja oikein mukava tapahtuma. Kyllä. Päätetään lehdistötilaisuus tähän. Kiitoksia. Kiitos.